Moi, mun nimi on Sampsa Kurri. Tällä kertaa meillä on saapunut testiin Cooler Masterin näyttävä ja matalaprofiilinen SK650 näppäimistö. Tutustutaan videolla näppäimistön ominaisuuksiin ja kokeillaan sitä käytännössä. SK650 on Cooler Masterin SK600-sarjan näppäimistöistä täysikokoinen versio, ja saatavilla on myös SK630, joka on tenkeöles-malli ilman numpedia. Ja tulossa on vieläkin pienikokoisempi 60% malli SK621. Testissä olevan SK650-mallin hinta Suomessa on alkaen noin 130 euroa. SK650 on ulkonäöltään näyttävä ja esteettisesti yksinkertaisen kaunis. Näppäimistön pohja on muovia ja päällipuolella on tyylikäs harjattu alumiinilevy ja kiiltävä reunakehys. Rakenne on taivuteltaessa kohtalaisen jämäkkä. Käytössä on Cherryn punaiset matalaprofiiliset MX-kytkimet. Kyseessä on siis lineaariset kytkimet ilman tuntopistettä tai klikkausääntä. Painallusvoimakkuus on sama 45 grammaa kuin normaaleissa punaisissa MX-kytkimissä, mutta liikerata on 0,8 mm lyhyempi. Myös itse kytkin on rakenteeltaan matalampi ja sisuskaluiltaan erilainen, joten vaikka kyse on lineaarisesta kytkimestä, tuntuma on erilainen kuin tavallisissa punaisissa MX-kytkimissä. Lähes kaikki näppäinhatut ovat symmetrisiä ja samankokoisia ja muistuttaa hyvin pitkälle Applen näppäimistöä. Tähän yhtäläisyydet sitten jäävätkin, sillä Applen näppäimistöt eivät ole toteutettu mekaanisilla kytkimillä, vaan kannettavista tutuilla saksikytkimillä tai uudemmilla Applen omilla perhoskytkimillä. Niissä kytkinten ja näppäinhattujen korkeus on parin millimetrin luokkaa, kun SK650 puhutaan yli 10 millimetristä. Käytettävyyssyistä näppäimistöissä ylemmät rivit ovat yleensä alempaa korkeammalla ja näppäinhatut on profiloitu viistosti. Lisäksi näppäinhatut kaventuvat alhaalta ylöspäin, jotta niiden ympärille jää enemmän tilaa. Tässä Cooler Masterin näppäimistössä jokaista näppäintä on painettava huolellisesti melko keskeltä, sillä nurkasta painaessa sormet takertuvat helposti viereisiin näppäimiin tai tulee virhepainalluksia. Tämä johtuu siitä, että näppäinten ympäristö on ahdas, koska näppäin riveissä ei ole porrastusta, hattuja ei ole profiloitu, eivätkä hatut kapene ylöspäin. Näppäinhatut tuntuukin olevan suunniteltu lähes täysin ulkonäkö eikä käytettävyys edellä. Kytkimet on varustettu RGB-ledeillä ja valaistus onkin yksi näppäimistön avainominaisuuksia. Itse näppäimistöstä löytyy Cooler Masterin logoa muistuttava funktionäppäin, jonka avulla voi valita käyttöön eri valaistustiloja, profiileita, makroja sekä säätää värejä ja efektien nopeuksia. Helpoiten värien hallinta onnistuu erikseen asennettavalla hallintaohjelmalla. RGB-valaistus on SK650-näppäimistössä kaikin puolin näyttävä. 130 euron näppäimistöltä sopii odottaa jotain lisämausteita, ja sitä onkin tarjolla muun muassa näppäimistöön integroidun ARM Cortex M3-prosessorin myötä. Sen lupaillaan tarjoavan suorituskykyä, tarkkuutta ja tasaisuutta näppäinpainallusten rekisteröintiin 1000 Hz päivitysnopeudella ja 1 millisekunnin vasteajalla. Todellisuudessa tärkeämpi funktio prosessorilla on todennäköisesti makrojen tallennuksessa ja suorittamisessa ilman ohjelmistoa. Tuettuna on NKU Rollover, eli kaikkien näppäinten painallus voidaan rekisteröidä samanaikaisesti. Multimedianäppäimet on integroitu funktionapilla käytettäväksi nuolinäppäinten yläpuolelle. Näppäimistössä on Type C-mallinen liitäntä USB-johdolle, joka on punottu ja 1,8 metriä pitkä. Pohjassa ei ole säätöjalkoja korkeuden säätämiseen, vaan ainoastaan 4 kumijalkaa, jotka pitävät näppäimistön paikoillaan. No niin, ensimmäisenä NKU Rollover-testi, ja näppäimistö tosiaan pystyy rekisteröimään kaikki painallukset samanaikaisesti, joten näitä näppäimiä voi vaikka painaa kaikki pohjaa. Sitten smoothspeed.comin testi, jos painetaan yhtä näppäintä 10 sekunnin ajan niin monta kertaa kuin mahdollista. Ja vaikka kyseessä onkin matalaprofiilinen näppäimistö ja kytkimen liikerata on 0,8 mm lyhyempi kuin noissa normaaleissa punaisissa Cherry MX-kytkimissä, niin silti tämä Smooth Speedin
Testitulos jäi alle 70, itse asiassa tuonne keskiarvoltaan 68 painallukseen 10 sekunnissa. Yllättävän heikko tulos. En osaa ihan tarkkaan sanoa, mistä johtuu. Ehkä tämän kytkintyypin ja näppäinhatun yhdistelmästä tai sitten itse testaajasta. Sitten 60 sekunnin kirjoitustesti. No niin, testitulokseksi tuli varsin surkea, 59 sanaa minuutissa, näppäinpainalluksia 394. Yleensä mulla on tässä testissä ollut aika vähän noita vääriä sanoja, nyt niitä tuli jopa 13. Tämä nyt osittain johtui siitä, että mä nyt yritin aika lailla kirjoittaa sillä lailla, kun mä normaalisti kirjoittaisi. Tehdään tämä testi vielä uudestaan, ja nyt mä oikein käytän aikaa ja energiaa siihen, että mä yritän osua mahdollisimman keskelle näitä näppäimiä, ettei tulisi noita virhepainalluksia. No niin, oikein keskittymällä ja yrittämällä saatiin parannettua tulos 72 sanaan minuutissa, ja väärin sanoja tuli vaan yksi. Mutta mulla on pakko sanoa, että tämän testin aikana mä joudun jännittämään rannetta aika tavalla. Eli kaikin puolin tämä kirjoittaminen tuntui aika vaivalloiselta, jos haluttiin aikaiseksi kaikin puolin virheetöntä tekstiä. No niin, pelataan tällä kertaa tämmöisenä sorminäppäryyspelinä Arkanoidia. No niin, selvittiin just tuosta ensimmäisestä kentästä tämmöisen kahden näppäimen yksinkertaiseen pelaamiseen. Tämä näppäimistö nyt soveltui ihan hyvin. Mutta kokeillaan seuraavaksi Battlefield 5:n uutta Firestorm Battle Royalea, että miten tämä selviytyy tuommoisesta first person shooter pelistä. Loppuyhteenvetona tämä SK-650 oli tosi mielenkiintoinen uutuus ja ensi silmäykseltä vaikutti todella näyttävältä RGB-valaistulta näppäimistöltä. Valaistuksen ja makrojen hallinta onnistuu kattavasti ilman ohjelmistoa suoraan näppäimistöstä, mutta pikaisella kokeilulla hallinta oli sen verran hankalaa, että ainakin aluksi kannattaa turvautua ohjelmiston apuun. Käytössä tuli melko nopeasti selväksi, että näyttävä ja symmetrinen ulkoasu ei automaattisesti tarkoita hyvää kirjoitus- ja pelikokemusta. Kirjoittaminen osoittautuikin melko työlääksi, koska näppäintä on painettava huolellisesti melko keskeltä. Nurkasta painaessa sormet takertuvat viereisiin näppäimiin tai saattaa tulla virhepainalluksia. Tämä johtuu siitä, että näppäinten ympäristö on ahdas, koska näppäin riveissä ei ole porrastusta, hattuja ei ole profiloitu, eivätkä hatut kapene ylöspäin. Lisäksi vaikka kyseessä on matalaprofiilinen näppäimistö, sen kytkimet ja näppäinhatut ovat kuitenkin selvästi korkeammat kuin vastaavissa saksikytkimillä varustetuissa kannettavien näppäimistöissä. Samat ongelmat toistuivat myös pelatessa, eli sormet jäivät jumiin näppäinten väliin. Itse kun kirjoitan paljon työkseni, niin tämä näppäimistö ei mene kyllä jatkoon, eikä se hyvältä tuntunut pelatessakaan. Jos kuitenkin tykkää lähinnä katsella hienon näköistä näppäimistöä, niin siinä tapauksessa 130 € on varmasti ihan hyvä investointi.